avauskierros Nordea Mastersissa. Kolme suomalaista, Mikko Ilonen, kävi aamulla pelaamassa Stedin 2:lle tulokseen ja jakoi 23. sijaa nyt päivän lopuksi. Mutta iltapäivällä Peter Erofeev, Roope Kakko. Mennään Roope Kakkoon. Roope lähti kentän takaisin liikkeelle. Mahtava etuisi hänelle, eli ensimmäistä 9 renkää, -4. Kovat odotukset takaisille. Roope ei päässyt ihan kuitenkaan takaisille enää samaan formuun niin sanotusti. Roope teki helppoja bogeja muutamia kappaleita. Sieltä tuli 3 bogeja yhteensä. Ei sano enää pöydejä tehtyä. Päivän kokonaisuus Roopelle -1 ja Roope on siellä lyönnin katraja oikealla puolella. Joten ihan hyvä avauspäivä tuloksellisesti, mutta antoi kyllä mahdollisuuksia itselleen pelata paljonkin paremman tuloksen. Toivottavasti Roope kasvattaa tästä nälkää. Huomisen aamukierroksen Roope on huomenna liikkeelle jo heti 8 jälkeen. Mutta Peter Erofeev -2 tänään, 70. Vahva kierros, erityisesti tasainen ja fiksu kierros. Nyt annetaan Patulle puheenvuoro, hän voi kertoa siitä kierroksesta jonkin verran lisää. Peter Patu Erofeev, 70-2 taulus Nordea Masters avauskierros. Millainen kierros? Niin sanottu grindauskierros. En löydä aika heikkoja driveja, mutta tuolla on tilaa ja tavallaan niin oikeisiin paikkoihin sillä, että kun missasin, niin missasin kunnolla, siis vähän niin kuin toiselle väylille. Mutta ihan steady peli, kyllä mä olin pelissä tänään käytännössä koko ajan, mutta pitkiä rautoja lyödään, niin sanotaan, että aika semmoista raskasta, kun ei aina päässyt, tuli pitkiä birdie-putteja ja sitten siihen lähelle ja pari puttia, niin se on kyllä mä oon vähän puhkinut. Niin, oliko jotain pientä ylilatausta vai mikä oli heti alussa, kun Patu ei saanut paariin tekemään pöydejä ja pokeja ja satoi ympärissä? Ei, se oli selkeä niin kuin ylilataus. Kyllä mä olin innossa, kun tuli iso ryhmä, mä en tiedä, Tobias, meidän amatööri, niin sillä oli aika monen köyri, jotka oli ottanut muutaman neuvoantava ennen kierrosta, niin ne oli aika vauhdissa. Ne kyllä kannusti myös mua ja Jarmoakin, mutta siellä oli hyvä fiilis koko ajan päällä, mutta siinä oli selkeä semmoinen lataus. Mä aika todella nopealla swingillä niin kuin lähdin vetämään lyöteen niin kuin ihan käsittämättömiä misseilöjen välillä, mutta sitten kuitenkin selviydyn niistäkin. Niin sä pelasit Jarmo Sandelinin kanssa, vuorokauden ehkä puoliksi sua. Mä en tiedä mikä sun suhde Jarmo oli aikaisemmin, mutta onko Jarmo vähän se isä hahmo, toiko se peli jopa sellaista rentoutta? Kyllä se tuo. Mä oon Jarmo pelannut viimeksi Jarmon kanssa kierroksen 14-vuotiaana juhannuskisoissa Scramblea. Ja tavallaan sitten mä kädäsin Volvo Finnish Openissa Challenge Tourissa yhden prohamin sille. Ja se on aina ollut vähän niin kuin mun idoli niin kuin siitä lähtien. Tavallaan sitten se lähti sitten omille teille ja rupesi voittamaan. Mutta kyllä se on mukava isällinen hahmo siinä. Miten sulla on nyt uusi kädi täällä? Kaveri näyttää ainakin, että siinä on auktoriteetti kerraksi. Ja te tänään pelasitte nimenomaan fiksuun golfia. Oliko kaveri jotain tekemistä asian kanssa? Oli totta kai. Kyllä mä niin tietyissä niin väylä numero 15, se par vitonen sen vedenrantaa pitkin. Niin mä ajattelin, että mä vedän sen hyvän spoonin, vähän konservatiivisen. Niin sanoin, että Patu, nyt sä vedät sen hyvän drivin tuohon keskelle ja piste. Ja that's it, että siitä tulee niin kuin mahdollisuuksia. Ja tavallaan niin kuin konservatiivista, mutta otettiin ihan niin kuin tietoisia lyönteitä. Ei tuo voi niinku pelkämällä vetää, että sun pitää ottaa haaste vastaan ja vetää niinku oikeasti semmoisiin niinku tiettyihin linjoihin ja kun vedät kunnolla, niin yleensä se menee suoraan. Huomenna aamurundi, sä oot tällä hetkellä jaettu 23. Mikä on Patu asenne huomisen kierroksen, mikä on tavoite, mitä lähdetään tekemään? No mä haluaisin lyödä drivea vähän paremmin, sanotaan, että ne olisi enemmän väylällä, niin pääsisi enemmän, kun toi pelaa aika pitkänä toi kenttä, niin se on helpompi lyödä niitä pitkiä keskirautoja myöskin tuolta väylältä, ettei tarvitse aina pelaa sinne niinku puolelle, missä on enemmän tilaa, niin sanotaan, että kun putti tuntuu hyvältä, niin nyt pelataan samanlaista vaan greenille, niin tuolla voi sakittaa mistä vaan, niin sillä lähdetään. Patu, loistava kierros, eka rundi ja huomenna vedät sitten, olet 4 lyöntiä vielä pois sitä. Tehdään näin, kiitos Nikki. Kiitos, hyvä.